Tää video tulee vähän myöhässä. Ei mulla vissiin muuta. Nyt pitää taas voittaa se bossi. Ei vittu, ei saatana. Älä mulle ala! No nyt mä tiedän, että mä tarviin vielä haulikkoa, vaikka ei siinä älyttömästi ammuksia. En mä näe jo lukea näitä uudestaan, me kaikki jo tiedetään mitä niissä lukee. Seems like he really loved his daughter. Marcus, can you hear me? Mä skippaan tän. I see. Tästä se nyt sitten haittaa. Miks tää juoksee nyt koko ajan? Mitä mä tein? Aha. Tää on tosiaan vähän myöhäs tää video, mutta Eino oli vähän raskas päivä. Oliko se noin? Sitten kummin päin se nyt olikaan? Noin. Vittu. Miten mä tän tein viimeksi? Oliko tässä joku? Se meni ohi. Noin. Täälläkin olisi voinut skipata.
Nice! Mites tää nyt meni? Täköhän mun hakea ne loputkin. Nauhat. Tai noi nauhat, noi ei lähempääkin. Rekordit, mitä noi on? Vinyylit. Ehkä mä en tarvi haulikkoa just nyt. Ehkä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Tollekin voi antaa jotain, meillä ei vaan oo mitään. Aha. I don't know where my nestling is. I hide my food. The lost ones want to hear me. Hurricane is an obstacle to me. Yeah, having heard the voices of four kinds of... kinds, defender will leave his post. Ah, tätä ei voi enää käyttää. Four kinds. Meillä ei oo ihan neljää. Ehkä mun pitää viedä noin vielä pois ja katsoa, että avaako tää, mitä muita ovia tää avain avaa meille. Koska toi vaikuttaa, että pitäis olla neljää erityyppistä. Jups. Noita. Vinyyliä. Ha? Tuolla olis toi yks, mutta kun... sinne ei... pääse. Mikä tuolla on? Aa? Onks mä ollut tuolla? Gallery. Staircase. Casino. Hetkonen. Olen mä ollut tuolla huoneessa. Sehän on vittu... sehän on vittu... tämä huone. Mikä lakipiikki se oli? Mitä mun kone mahtaa tehdä? Saakohan sen täällä sitten quest rewardina sen? Se on jännä, että se niinku näkyy jo kartas. Tuolla on toinen. Siinä on avain, mihin mulle jo... tai siis ovi, mihin mulle jo avainta, ja tuolla on se vitu skorpioon. Eikä ole näköhavaintoa täällä kartassa siitä yhdestä puuttuvasta biljardipallostakaan. The fuck's that?
Ja tuollakin on. Mut kun mä en pääse nelos kerroksessa kun vaan tohon yhteen ruumiin. Kun mulla ei oo ku tää yksi avain. Joten... Mitäköhän mä oon nyt sit missannu? Mitäköhän mun hakee kumminkin ne kaikkia kokeilla, että pystyykö ton mukaan tekee? Koska mä en keksi äkkiseltä, että mihin vittuun muualle mä oikein menisin. Ku... Tätä ei saanu auki. Tätä ei saa auki. Koska siihen tarvitaan joku tommonen, jota meillä ei ole. Tätä putslea ei voi tehdä, koska meillä ei ole kaikkia biljardipalloja. Ainakin niin mä oon sen ymmärtänyt, kun siinä ohjeessa puhuttiin muistaakseni 4 eläimestä ja meillä on 3 biljardipalloa. Sitten käskettiin löytää se joku yksi. Enkä mä muutenkaan täysin ymmärrä, miten tässä toimii, vaikka se 3 palloa. Ne on 2. Missäs täällä oli toi? Find the blue billiard ball. Meillä ei oo sinistä. Se on kun ei tiedä... Kun ei tiedä, mitä putsleja mä niinku pystysin tällä hetkellä tekee. Mihin mulla on kaikki? Mistä mulla puuttuu? Ja mistä niihin pääsee, mihin mulla puuttuu? Se olisikin, kun se olisi jossain näistä se yksi sininen. Ei sentään. Miten tämän niinkun toi... Eiku niin, se oli tossa. The strong one lives in the north. Rage is in the southwest. The tall one lives in the south. Mikä näistä nyt sit on niinku strong one? Onko se karhu? Vai rage? Vai onko tää rage? Vai onko tää strong one? Niinku, mikä? Toi osoittaa nyt pohjone on niin kuin tämä. Eli tohon tulee joko... Kun meillä on 7 ja 6. Toi oli 7. Toi on 6. Mä sanoisin, että toi on ehkä niin kuin tuolla. Rage is in the northwest. The tall one lives in the south. Mun mielestä se menee noin, mieltä vaan puuttuu se yksi. Minkä olisi sit tarkoitus olla se rage. Mut kun mulla ei ole harmainta aavistustakaan, mistä mä löytäisin tuolla se. Tää, koska tän kartan mukaan täällä ei oo enää mitään. Muuta kuin se hämähäkin ruumis.
Eli se on despawnannu. Se voi olla, että se on despawnannu. Ei sitä ainakaan täällä näy. Muuten niinku oikeita kynttilöitä. Meinaa vaan, että ei varmaan pala tää paikka niinku poroksi ihan vaan tosta niinku huvikseen. Koska, you know, hämähäkin seittiä ja kaikkia pölyä ja muuta paskaa. Mitä häkkejäkin on ollut täällä muutamia. Muutamaskin paikkaa, mutta niilläkään ei tee mitään. Mä en tiedä, pitääkö mun ruveta kohta käyttää niitä niinku quest skip -itemeitä puhtaasti sen takia, koska musta tuntuu, että multa puuttuu tavaraa. Ja mulla ei oo vaan niinku harmainta aavistustakaan, että mistä vitusta ne löytäis. Karttaa kun katsoo, niin vähän semmonen fiilis, että ei tässä oikein pääse mihinkään tällä hetkellä. Mihinkään semmoseen niinkun, missä tämän pelin mukaan olisi jotain. Tai ainakaan tämän kartan mukaan olisi jotain.